Se on elämä sellaista välillä. Laivatkin pakenee tätä touhua. Se rikottaa tieliikennelakia. Tää ei oo mitään pysäköintipaikkaa. Me vittu sit hakkaamasta ihmisiä, idiootti. Kuvaa vaan vittu pak. Me pelle vittuu siitä. Vittu kun sä mua kuvaat siinä, hei. Todellakin kuvaa. Ei. Millä luvalla sä kuvaat? Tää on julkinen paikka. Joo.